Hei, oletko hankkimassa ompelukonetta? Tässä syitä, miksi valitsisit meidät. Verkkokaupat ovat pullollaan eri merkkejä ja malleja. Juuri sinun tarpeisiin sopivan koneen valinta saattaa olla hankalaa. Lisäksi ompelukoneen käyttöikä on jopa vuosikymmeniä. On siis tärkeää, että valintasi osuu kerralla oikein. Eli jos et ole varma, otathan yhteyttä. Autamme valinnassa. Pääset helpolle ja vältät virheinvestoinnin. Me kaikki kauppiaat haluaisimme palvella sinua myös tulevaisuudessa, mutta tämä ei ole jokaisen kohdalla mahdollista. Alallamme kauppiaiden keski-ikä on korkea. Moni meistä jää lähivuosina eläkkeelle, eikä jatkajaa ole. Haluat varmasti, että sinusta pidetään huolta myös ostamisen jälkeen. Meillä tämä asia on kunnossa. Tavoitat meidät nopeasti ja saat käyttötukea. Emme jätä sinua yksin myöskään tulevaisuudessa. Yrityksemme on perustettu 1984, mutta henkilöstömme on nuorekasta. Tällä hetkellä vetovastuussa on Petri, 42 vuotta. Lisäksi yrityksessämme työskentelee jo tuleva yrittäjä Toni, 22 vuotta. Kumpikin on luvannut, ettei ole jäämässä lähivuosina eläkkeelle. Kun koneesi tarvitsee huoltoa, sen on järjestyttävä nopeasti. Meillä on harvoin ruuhkaa, pystymme mukautumaan kysynnän mukaan. Toimimme maahantuojan huoltokeskuksena ja sen takia meille tulee koneita huoltoon kaikkialta Suomesta. Moni asiakkaamme on kokenut helpommaksi huollattaa koneensa viemällä sen lähimpään matkahuoltoon kuin viemällä sen paikalliseen liikkeeseen. Tyypillisesti ompelukoneen huolto kestää 2 viikkoa. Meiltä asiakas saa koneensa takaisin huollettuna jopa 4 päivässä, vaikka huolto suoritetaankin Kiteellä. Tässä muutama syy ostaa meiltä. Testaa meitä ja ota yhteyttä.